Praise the Lord, my Lord, the mightiest, mightiest prophets of the Lord, please. Well, that the people very, very mighty. The Lord Almighty has spoken with me again. This is about deaf ears that I want to open, deaf ears that the Lord brought me to where. Herra kaikkivaltias Jumala on puhunut kanssani jälleen. Kuurot korvat tulevat poksahtamaan auki. Täysin kuurot ja mykkä. Hän osoittaa, kuinka ne korvat ovat avautuneet. Ne ovat avautuneet, korvat ovat avautuneet näyttäen minulle. Kuurot korvat avautuvat. Rammat kävelevät myöskin näin. Sokeat näkevät. Kuurot kuulevat. Tosi, tosi valtavaa herätyksen aikaa. Rammat kävelevät. Sokeat näkevät. Kuurot kuulevat. Mykät puhuvat. Halvaantuneet kävelevät. Tulee olemaan tosi, tosi massiivista aikaa edessämme täällä. Tosi totinen aika seurakunnassa, siunatut ihmiset. Herra valmistaa seurakunnan. Hän tuo minut noiden parantuneiden luokse. Hän aloittaa niistä kuuroista. Hän näyttää, kuinka ne korvat avautuvat. Herra antaa minun tietää, että ne olivat täysin kuurot ja myöskin ne mykät. Hän käyttää viittomakieltä, täysin avautuneet, avautuneet. Näin myös monia muita parantumisia. Rammat nousevat ja kävelevät, sokeat näkevät, kuurot kuulevat, mykät puhuvat, halvaantuneet. Tosi, tosi voimallista aikaa edessämme täällä. Herra jälleen yrittää tavoittaa sielujanne, haluaa valmistaa tämän sukupolven Messian tulemukseen. Nyt tämä on globaali, maailmanlaajuinen, ei ainoastaan vain Kenia. Kaikki kansakunnat voivat ottaa osaa tähän valtavaan vierailuun. Parin päivän aikana sokeat silmät avautuivat Kiinassa ja virtsan karkailu pysähtyi. Tosi väkevää aikaa seurakunnassa. Kaikki valtias Jumala on puhunut kanssani massiivisesta, massiivisesta herätyksestä, joka on tulossa seurakuntaan. Ja odotamme Menenkai kutosta, mutta ennen sitä tulee olemaan todella massiivista edessämme täällä. Hän toi ne kuurot, kuuron naisen, tytön, ja hän näytti neljällä sormella, kuinka hänen korvansa ovat avautuneet, tiedättehän. Ja hän näytti minulle monia muita kuuroja korvia, jotka avautuivat. Monet rammat kävelivät, sokeat näkivät kuurot, mykät, halvaantuneet parantuivat, ja kaikki sairaudet auringon alla. Tosi voimallista aikaa edessämme täällä. Herra puhuu tosi sokeraavalla tavalla. Olen nähnyt massiivisen herätyksen. Se ei ainoastaan rajoitu Keniaan, se on Brasiliassa, Kiinassa, monissa monissa paikoissa, juuri nyt. He ovat täällä, he menevät maihinsa, avaavat maansa suurella julistuksella, jotta tämä voi tulla heidän kansakuntiinsa myös. Herra on puhunut massiivisesta herätyksestä, joka on tulossa. Näen monia, monia rampoja, jotka nousevat ylös, sokeat silmät, avautuvat kuurot, kuulevat, mykät puhuvat. Kenia, teillä on jo tuhansia, tuhansia rampoja ja sokeita kuuroja, jotka ovat parantuneet. Jos Herra ajattelee, että hän lisää teille, niin Jumala haluaa todella, että Kenia täyttää taivaan, mutta Brasilia voi myöskin ottaa tähän osaa, Kiina, Intia. Joten Messias on tulossa, tosi voimallista aikaa seurakunnan historiassa. Herra näytti eilen sen seurakunnan tilan tosi sokeraavalla tavalla, voimallisella tavalla. Nyt ymmärrätte sen työn määrä, mitä täytyy tehdä. Siksi näette tässä palvelustyössä, he eivät nuku, he menevät ulos, he heräävät neljältä aamulla yöllä, kolmelta aamuyöllä. Ja lähtevät aamukokoukseen ja sairaalaan, sairaalaministriin, koputtaen oveen, johdattaen heidät Jeesukselle, ennen kuin he kuolevat, joka päivä paniikissa. Ja Nakurun alttarilta näette myöskin Keijussa, Konoissa. He aina evankelioivat, he ovat kaduilla, ja toinen seurakunta käyttäytyy kuin he olisivat ja saapuneet, aivan kuin he jo hallitsisivat Jeesuksen kanssa Jumalan valtakunnassa. Ensimmäinen Korinttolaiskirje 4,
jae 8. Näette, miksi täällä me työskentelevä 24/7 olemme juuri saapuneet Brasiliasta, olemme vieläkin, mutta olemme vieläkin saarnastuolissa, vaikka olemme väsyneitä. Ja valtava sanoma annetaan kansakunnille kiireessä, voimallinen sanoma. Ja tänään jälleen näemme, kuinka rammat kävelevät, sokeat näkevät, kuurot kuulevat. Työskentelemme jatkuvasti, mutta toinen seurakunta käyttäytyy kuin he olisivat jo saapuneet, jo hallitsisivat Jeesuksen kanssa. Tuo sanoma eilen oli tosi voimallinen herätyshuuto seurakunnalle. Tästä syystä Herra on julistanut, että herätys tulee. Messias on tulossa, siunatut ihmiset. Te, jotka olette viisaita, niin alistukaa Herran äänen alle, Jumalan pilven alle. Olen nähnyt ylöstempauksen Jumalan pilven alla. Herra on avoimesti identifioinut tämän seurakunnan Keniassa ja myös muilla alttareilla, Dubaissa, kaikilla alttareilla Brasiliassa. He, jotka ovat pilven alla, Herra on identifioinut meidät julkisesti, ottakaa hyödyt irti tästä ja menkää sisälle. Näin massiivisen herätyksen, massiiviset parantumiset tulevat Jeesuksen väkevässä nimessä. Valtava Jeesuksen veri tulee virtaamaan tässä maassa. He, jotka ovat viisaita, valmistautukaa kirkkauteen. Kiitos.